No niin, tervetuloa Nyvästeliin lähetyksen pari tuli. Pientä testailua tässä luvassa. Katsotaan, miten tämä striimi toimii tässä. Meidän softassa. Joo, tätä toimii ihan hyvinkin tämä striimi. Kello on puoli yöaikaa nyt tosiaan menossa. Tosiaan tämä ei tehdä OBS tällä hetkellä. Ihan ohjelmalla YouTube omalla softalla tällä hetkellä. Jos tämä toimii, niin tämä on oikein hyvä juttu. Ja katsoo toi striimi. Striimi tosiaan. Nyt katsoo tuolta. Näkyykö tää tuolla omalla kanavalla? Omalla kanavalla näkyykö tää striimi? Tää onkin näkyy tällä hetkellä. Pitäisi näkyä tää striimi tuolla omalla kanavalla. Tällä hetkellä. Katsotaanpas sitten tuolta. Näkyykö tää? Tuolla noin. Näkyykö tää striimi tuolla omalla kanavalla? Näkyy, joo. Striimi menee pihalle ihan normaalisti. Näin poispäin. Ihan hyvä softa vähän toimii tämä striimikin. Joo, et semmoista. Pikkujuttuja tosiaan. Mies tuolla on fanien tosissaan. Saa tuolta niin. Sättimoderointi. Reaktiot. Uudelleen toistus. Joo, tähän on ruotakin jäätymättä. Oma verkkokamera näkyy tässä streamissa. Semmoista. Tämä on niin paljon jää näkymää. KG-haku tuloksessa näköjään. Ikkuna. Striimi näköjään. Jaa. Tästä on nyt tapahtuu. Jaa. Se olikin näköjään toi oma ikkuna mikä. Jaa, täällähän se näköjään. Saa jaettu. No nyt tässä on jaettu näköjään. Jos se on tuolla näköjään saa jaettu, mutta niin Facebookiin saa jaettu tuon striimissä. Joo. Eipä se mitään, niin tämmönen pieni testilivä. Lähetys tuli tehtyä, niin
Hyvä juttu tää toi sille pitääkin. Joo. Täytyy pistää striimit kiinni ja lopetellaan lähetystä. Striimit kiinni ja lopetellaan tätä striimiä. Moikka moi.